Elikkä moikka moi, tervetuloa katsomaan tänään Saulin nuoruuden pelejä, joista suurimmassa osaksi ovat kauhupelejä, horror movie melkeinpä. Ja jos olette sen YouTuben maailmassa, niin muistakaa nyt sitten painaa sitä peukkuu siellä. Niin muuten niin naattikaa kyydistä ja ottakaa hyvä asento ja popparia juomaa vaikka viereen, niin kyllä sitten varmaan menee vielä paremmin. Elikkä me viime viikolla päästiin tämmöiseen Matinpäivän turnaukseen, jolloin peli hetkenä mä taisin olla 13-vuotias. Ja nyt tässä mennään tätä peliä, seuraavaa peliä kohti. Tämä on kolmas kierros. Mä olin kaksi ekaa peliä hävinnyt siinä kisassa. Ja saa vähän jännittää, mitä tässä nyt tulee tässä pelissä käymään. Tässä oli mun paras sakkikaveri siihen aikaan vastassa. Mutta mulla oli tuommoinen ihan hirveän korkeat nuo vahvuusluvut. Se johtui siitä, että kun jos ei ole pelannut yhtään turnauksessa, niin on semmoinen aloitusluku tai semmoinen, joka oikeastaan ei ole mikään luku, mutta se nyt on joku heitto sinne, että mutta en mä nyt noin hyvä pelaaja ollut. Ja sen kyllä huomasin tämän kisan jälkeen, mutta ei nyt mennä siihen etukäteen. Aloitin E4. Näinhän sitä voi pelata. Sillehän sitä monet on pelaillut. Ja siihen tuli E5. Se on ihan sallittua. Ja nyt mä silloin aikoinaan pelailin ja oon pelannut sitten myöhemminkin. Tämä on itse asiassa aika hauska tämä avaus, koska tämä avaus menee aika lailla samalla lailla kuin mitä mä voisin nykypäivänäkin pelata. Ja mä pelaan pitkään tätä oikein hyvin. Joo, jonkun aikaa meni ihan hyvinkin tässä pelissä. No niin, lähti C4 meinaan. No tämä on vähän harvinaisempi. Yleensä aina tuodaan ratsu ensin, ja se osa syy siihen on, että miksi ratsut tuodaan yleensä ennen lähettejä, on se, että ratsulla on helppo avauksista näyttää se paras ruutu ja tehokkain paikka, ja se on tässä F300 valkea G1-ratsu, mutta lähetti, sitä ei ole ihan niin varmaa. Lähettihän voidaan pelata ehkä C4 tai B5 tai näin, se ei ole ihan niin varmaa, että mikä se on se paras ruutu, mutta siitä huolimatta mä nyt olen pelannut tätä lähetti C4. Ja sitten mä pelaan C4. Ei tuo nyt ei tuo sitten espanjalaista ja ei tarvi pelätä eikä tarvi toivoakaan, että nyt espanjalaista tulisi. Niin se on sitten siellä C4. Ihan ok. Mutta se oli aika hauska. Jonkun aikaa kun mä olin tätä pelannut, ja sitten mä mietin, että ai niin, pitäisikö mun miettiä tuohon venäläiseen jotakin avausmuunnelmiin, että mitä mä sitä vastaan pelaisisin, jos se tulisi. Sitten mä tajusin vaan, että kun mä aina ratsu F6 pelaan ton D3, että eihän mun tarvii opiskella venäläistä enää. Ei mun tarvii osata sitä, koska ei sitä oikein voi tulla sitä venäläistä. Joten sitten mä ajattelin, että jes, hyvä juttu. Tää on siis se niin sanottu lähettipeli. Usein tässä tulee italialaista avausta siirtovaihdoon, mutta ei ihan välttämättä. Mua vastaan on pelattu, ei nyt katsota eikä tässä pelissä tullut, mutta mua vastaan on pelattu sellaista, että musta yrittää hyödyntää sitä, että valkean pelon lähetin, ehkä jopa lainausmerkissä ennenaikaisesti, ja myös hyödyntää sitä, että valkea ei painasta tätä mustan E5-sotilasta, koska nyt kun mä en uhkaa sitä, niin ei sitä tarvitse suojatakaan. Niin tässä voi pelata siirron C6, ideana D5, mutta siitä mä oon pelannut joitakin pelejä, ja ehkä jopa mun yksi tähän hetkisen sakkiuraan ehkä hienoin, tai semmoinen peli, jossa mä en tiedä, että mä oon sitten yhtään huonolla siirtoa, niin mä oon pelannut sellaisessa avauksessa, joka alkoi C6, D5 mustalta. Se on kyllä mahdollista, mutta sitten sitä kannattaa oppia kanssa pelaamaan. Mä joskus pelasin tätä, ja annoin mustan pelata sen C6, D5 ennen kuin mä osasin pelata valkeilla tätä sitä ajatusta vastaan. Mutta nyt tuli D3, sotilas. No, nyt jos olette siellä kaikki katsojat olette, niin tuli siitä D5. Jos ehitte, niin voitte kirjoittaa siihen jotain tuohon chattiin, että mitä olette mieltä tuosta tiedosta? Onko se hyvä vai huono vai tai jotain sinne väliltä? Eli musta pelasi aika aikaisen D5. Se on siis teknisesti ottaen mahdollista, mutta onko se hyvä vai huono? Eli voitte kirjoittaa sinne hyvä tai huono. Eli tämä nyt niille, jotka on täällä Twitchillä livenä. Sitten jos jälkikäteen kattelette YouTubesta, niin älkää nyt ruvetko kirjoittelemaan sinne mitään. Mulla oli live-hetki täällä twitch.tv/saulisakissa.
Ja näitä on maanantaisin katsottu, ei muuta kuin ensi maanantaina mukaan ja katso, jos mä täällä pidän jotain. Joo, ei tule mitään mielipiteitä. Hyvä, no niin. Hei, moikka, mä tunnen sut. Kiva, kun olet paikalla. Niin, tätä D5. Kiitoksia kommentista. Sehän on siis huono siirto. Kyllä, se on huono. Ja se on tullut mua vastaan kahdesti. Tai ainakin kahdesti. Ja Pikasakissa tullut tietysti useasti, mutta pitkissä peleissä kahdesti. Siinä on musta yrittänyt hyötyä sitä, että se valkee kehittänyt ratsu ja näin. Ja mä löysin pois, joka on hyvin ymmärrettävä, ja musta löysin sit ratsulla takaisin. Ja se on huono. No miksi mä näin sanon? No tässä näin. Jos musta pelaa tämän D-sotilaan kaksi eteenpäin, niin tämä E5-sotilas jää erittäin vaikeaksi suojattavaksi, kun sitä ei voi sotilaalla suojata, koska sotilas just lyötiin pois se D-sotilas. Ja musta pitää yrittää suojata jotakin muulla tavalla, ja se onkin itse asiassa aika vaikeeta. Minä pelasin Ratio 3, uhkaista sotilas, no tietenkin musta voi suojata sen näin. No minkäs nappula me nyt voitaisiin yrittää muutamalla siirrolla saada uhkaamaan E5-sotilasta. Se olisi hyvä saada uhkaamaan. Ja nyt, koska valkeilla ei ole sotilasta tässä E-linjalla, niin se tarkoittaa, että me voidaan tuoda joku semmoinen linjanappula uhkaamaan sitä tätä E-linjaa pitkin. Ja valkoinen tekikin tässä, eli minä tein tornituksen. Tämä olen siis pelannut myöhemminkin. Mä voin kohta vähän sivujuonena näyttää sitä mun toista peliä. Silloin kun Mali on vähän parempi pelaaja ja myös vastusta oli vähän parempi. Ja joku toinen pelaaja. Mutta tuli tornitus. No, musta on tässä nyt yksi etu aikaa miettiä, mitä tehdä, jos tulee torni yksi, mutta siinä ei useinkaan sitä ei oikein tiedetä, mitä tässä pitäisi tehdä. Ja musta pelas lähti se, joka on hyvin luonnollinen, mutta sen jälkeen, kun tulee torni E1, niin musta on aikamoissa pienessä liemessä. Uhataan, ja sitten pitäisi jotenkin suojella sitä. Jos ehitte ja haluatte kirjoitella, niin voitte miettiä, miten sitä musta voisi yrittää puolustaa tai estää mun ideaa. Koska jos sun tulee mieleen, että miksei me kiinnitetä, niin se on ihan jees, mutta se ei ole kovin hyvä. Ja tässä on näissä voi joskus jopa lyödä tonne noin E5, en tiedä voiko nyt lyödä. Ei voi, koska täällä on tämmönen aika yllättävä välishakki. Tää voittaa mustalle. Aika yllättävä. Ei ehkä tulisi heti mieleen. Ideana se, että kuningatar saisi tuolta shakattua ja sitten on musta pärjäämässä. Mutta ei sen sellaista tarvitse. Ja voi vapata sitä H3 ja jos tulee lähetti H5, niin sitten sit me voidaan lyödä se. Aika ovella, että me nyt voidaan se tehdä. Ja nyt täältä tulee tällaisia ideoita, että lähetti lyö daamin, niin ratsu lyö ratsu ja tekee paljastussaki. Ja sitten on aika huonot meiningit tässä. Ja valkeen on voittamassa. Lähettiin väliin daami pois ja niin edespäin. Ja valkeen pitäisi olla voittamassa. Eli tämä lähti geneliä, ei nyt oikein se oikein tapa suojata tai ei viittä. Mutta onko myöskään F6 tapa suojata sitä? No se tuli tässä pelissä. Ja se on... Oliko se nyt täsmälleen sama asema? Katsotaan nyt tämä luntaan tuosta. Ei ollut ihan sama. Okei. Nyt mennään vähäksi aikaa. Me tullaan kyllä takaisin tähän. Mennään ajanjaksoon, jolloin mä osasin pelata vähän ehkä paremminkin sakkia. Ja tää on 94, eli 7 vuotta eteenpäin. Ja mulla tuli hetkinen, miksi tää on näin? Odotas. Tuolta. Ja mulle tuli 7 vuotta myöhemmin täsmälleen sama tilanne tai samanlainen juttu. Siinä musta pelas lähetin E7. Ja mitäs tää nyt muuttaa tilannetta? No ei ehkä ihan hirveesti. Ja nyt mä silti uhkaan sitä sotilasta, tuli silti F6. Mutta tässä on nyt se ongelma. Kun musta on pelannut tälle F6, niin joskus on ongelmia tulee täältä H5-diagonaalin kautta. Ja joskus tulee ongelmia ihan siitä syystä, että toi ratsu on tossa, ja jos kuningas yrittää tuonne G8, niin sit se on kiinnittää ton ratsun aika lailla. Niin, tässä mä sit päädyin pelaamaan. Tässä siis periaatteessa ideana on lähtökohtaisesti, että mä oon pelaamassa sotilas D4. Se on niinku se idea. Se on se idea, että me yritetään avata tätä keskusta vielä, kun musta kunkku on keskellä. Tai vaikka se pääsisi tuonne G8, niin siltikin se on vähän niin kuin siitä huonossa paikassa tuon ratsun takia. Niin mä pelasin tästä D4.
Ei kun en pelannut. Olisi pitänyt ehkä pelata. Eli tää on siis peli 94. Silloin mä en ole enää mikään pojakloppi. Mä oon jo täysikäinen tässä vaiheessa. Vissiin se silleen matikka menee, että mä oon 21 vuotta vanha. Niin mä pelasin Ratsu C3 ja nyt tuli tämä Ratsu B6. Mä nythän se ei voi tornittaa, niin mä oon aika tyytyväinen. Oli lähti G4. Lähti E3. Ei ollut paras siitä kylläkään. Mä haluan sitä D4 vissiin yrittää. Olisi mennyt pelata H3 tässä. Lähti E3. Niin tässä tulee yllättävän nopea pelin lopetus, koska tässä näin, niin mä avaan tuota keskustaa. Hän halusi lyödä B3 ja se löi vielä D4 ja nyt tää on jo oikeastaan jo häviäasema. Ja tässä käy nyt sillä lailla, että ei hän oikein pysty, tai kyllä pystyy tehdä pitkän tornituksen, mutta se näyttää aika hassulta. Ensinnäkin A, tuolla on toi A7 suissa, tosin se ei ole heti suissa, koska tää lähetti on suissa. Niin, just näin. No kyllä silläkin voi pelata, mutta joo. Mutta parhaiten valkeen pärjässä lyö tänne ja sitä ei oikein alla voi lyödä, kun siellä on matti. Niin sit pitää tehdä jotain muuta, lyödä se siellä. Niin tämmönen asema, niin valkeilla on hyvä asema. Sitä sai tehty kaksosuhkauksen sekä uhkaa sekä lähetti että tuota sotilasta. Ja eiköhän se sotilas sit siellä tipu. Niin tää on aika hyvä. Musta päätti vetää kunkku F7, mutta se ei vaan toimi. Koska sit mä pääsin lyömään tuonne B6, nyt on kuningatar suissa. Pakkohan se on se vaihtaa, mutta jos se vaihtaa, niin mä lyön sen A-tornilla niin kuin mä löin, ja tässä peli päättyy. Musta luovutti. No miksi musta tässä luovutti? Sen takia, kun jos toi nyt lyö pois ton lähetin, niin tulee torni seiskariville. Tornithan kannattaa usein pelata semmoiselle avoimille linjoille, missä ei yhtään sotilaita. Mustallakin on sellainen, mutta se ei ole niin tärkeä toi A-linja, ja sitten vielä kivasti mä oon tehnyt onneksi henkireijän, ei tarvi varoa tuota mahdollisia alariviuhkauksia. Niin, jos se suojelee, niin eipä se nyt auta. Ratsa tulee D5 ja sieltä tippuu tuo lähetti. Eli tämän takia hän luovutti. Mutta, eli 7 vuotta myöhemmin meni ihan hyvinkin tässä samantyyppisessä asemassa. Mutta palataan nyt tähän peliin kuitenkin. No okei. Okay. Eli lähti C5 tuli, mutta nyt tornien yhden jälkeen musta uskaltaa nyt teki se F6. Mutta se on oikeastaan vielä huonompi asema tämä, kuin se asema, joka oli tuossa hetki sitten, koska lähetti ei edes estä E-linjan uhkauksia millään lailla. Niin tässä olisi pitänyt pelata vissiinkin. Vai oliko se? Miten se nyt olikaan? Tässä oli sellainen jännä juttu, että taisi olla silleen, että tietokone kuitenkin oli sitä mieltä, että tämä mun siirto oli ihan semi-ees. Koska kyllä mä ajattelin, että mä haluan pelata sen D4, mutta mä katsoin, että mulla ei vielä ole tarpeeksi niin nappulot uhkaamassa sitä. Ja mä pelasin tässä sotilas C3. Tämä on mitä mä pelasin. Mutta, että voiko pelata heti D4, niin se on niin se hyvä kysymys. Hyvä. Se on kysymys. Koska tässä on tämmöinen mustalla tämmöinen ärsyttävä kuin ratsu B6 siirto. Eli uhaten lähettiä, niin se voittaa aikaa ja musta yrittää tänne painostaa. Mutta kyllä mulla on edelleen hyvä asema tämän jälkeen, mutta ainakin jos ei ainakaan lähettiä jo nyt tuolla hyvällä diagonaalilla, jos ei muuta, niin kyllä tämä on mulle hyvä, mutta ei tämä nyt ehkä ihan heti vielä häviä mustalle. Mutta mä pelasin semmoisen kuin C3. Ja mä luulin pitkään, että se oli niinku huonompi, mutta voi olla, että se on jopa parempi kuin toi D4. Mä oon pelannut yllättäväkin hyvin joskus. Kohta mä pelaan ihan järkkisakki. No okei. Mut joo, ihan looginen. Mä oon pelannut D4, joskus ehkä B4, joskus Dami B3, tällaisia ideoita. Ja näin. Ja muuten hei, semmonen italialaista. Tähän nyt ei oikeastaan italialaista varsinaisesti. Mut italialaisessa on vielä semmonen juttu, että jos pelaa italialaista ja pelaa lähetin tuohon C5, niin silloin musta yleensä ei pelaa aikaista D5 johtuen siitä, että olisi lähetistäkin voi olla harmia. Jossain muodossa tulee sellaisia, että päästään niin kuin hyödyntää sitä lähetin oloa täällä joko B4 tai sitten jollain muulla tavalla, mutta se ei sovi yleensä hyvin yhteen se, että lähetti on C5 ja pelataan aikainen D5, niin kuin italialaisessa. No joo. Jos lähetti on E7, joka on sitten semmoista vissiin unkarilaista käsittääkseni, niin silloin voi pelata D5 jossain muodossa. Ratsu tuli B6, ja hei, mä pidän teille tapua. Yritäkää arvata, minkä ihan kamalan asemallisen siirron mä nyt tein. Siis se ei syötä mitään, mutta se on ihan kamala,
Kun aika selvää on, että mun pitäisi palata lähetti B3, niin kuka arvaa minkälaisen... Kun mä ajattelisin silleen, että tätä voisi ehkä suojata tätä lähetti. Mutta tämä lähetti on siis ihan törkeä hyvä. Eli voitte arvailla, minkä sirmaa pelasin, mutta mä nyt kerron, miksi tämä lähetti B3 on aivan loistava. Eli se on erittäin hyvä, se estää tornituksen, musta ei pääse kunkula pois. On edelleen D4 tulossa. Tässä on erittäin iso etu. Ja valke on erittäin miellyttävästi pelaamassa tätä asemaa. Eli D4 tässä on lähinnä tulossa. Voi joskus jotain vähän muutakin pelata, mutta minkä siirron mä tässä pelasin? Se oli suorastaan, se on niin kuin, jos mietitte asemallisen siirron, semmoinen mikä ei syötä suoraan, tai siis semmoisen, niin, tällä kertaa ei syötä, mutta se on ihan kamala huono siitä. Siis semmoinen, että sen jälkeen mun asema, joka nyt huokuu terveyttä ja järkevyyttä ja näin, niin se on sen jälkeen aivan kamala. Mulla on hieno sotilasketju täällä, 4 solttuu tässä vierekkäin, niin mä kuulen läväytän, nyt ei tullut arvauksia, mä läväytän siirron ratsua 3. Tiedä, tuliko mieleen kenellekään näin kauhean. Mä ajattelin, että hei, jos se syö mun lähetin, niin mä syön sen ratsun takaisin. Sekin olisi mustalle ihan ok, mutta sillä on vielä parempi. Mulla oli tässä kauniit sotilaat tässä kaunissa ketjussa. Niin kohtista, nyt niin ensin meni A-sotilas tommoseksi rakettisotilaaksi, sitten menee C-sotilaat menee kahdestaan tommoseen rakettiin ja ihan kamalaa. Älkää hankiko tällaisia sotilaita, tää on ihan hirveetä. Mustalla on nyt iso etu, vaikka sille mitä enemmän, niin sen takia, koska mun nappulat on niin huonosti. Eli tämmösiä, etenkin jos ne on niinku tuplaa, että on 2 kappaletta tämmösiä kaksossotilaita ja muutenkin reunasotilaat, kaksossotilaat on usein tosi huonoja. Tosin jos sillä saa sen ilon, että saa jonkun hyvän lähetin, niin sit se voi joskus olla semi-fine, mutta jos vastustaja vaihtaa jonkun lähetin sinne, niin kuin nytkin kävi, mutta ei tälleen tuplasti. Mut nyt musta vähän auttoi mua ehkä. Hän vaihtui ton daamin, vaikka tietokone ei sitäkään itse asiassa yhtään sitä herjaa eikä kommentoi. Ja nyt kun mulla on tämmöiset niin sanotut rakettisotilaat, joita ei voi soita sotilailla, niin musta voi niitä helposti uhata upseereilla, tai siis helposti, mutta kun se pääsee uhkaan niitä upseereilla, niin eihän mä voi sotilailla niitä suojata tietenkään. Ja mä ajattelin, että hei, lä, jos se meni tänne tummalle ruudulle, niin ainakaan sitä ei voi nyt sit syödä. Tää ei ainakaan voi syödä koskaan tuosta olevaa sotilasta. No nyt olisi ehkä pitänyt mustan yrittää vähän vaihdella nappula, ehkä torni D8, vaihtaa yhdet tornit ja pidemmän päälle, niin tämä on ihan hirveä. Ja myöskin se, että mun torni oikein koskaan voi lähteä pois täältä, kun tippuu heti toi bling, heti tippuu A2, niin mä oon vähän jumista. Tietysti voi olla, että mä uhraan sen, mutta kun se on muutenkin niin surkea sotilas, mutta niin kuin periaatteessa, niin mulla ei toimi tää nappulat. Mutta musta päätti rupea heti actioniin. Se on tietysti aika loogista. Tuli ratsu B8. Ei nyt huono siitä, mutta pikkasen ei nyt paraskaan. Eli sen ideana on hyödyntää, lähteä uhokkaan heti tätä C5-sotilasta pelaamalla luultavasti ratsu D7 ja lyömällä sen pois. Sitten se olisi uhattuna. No, ratsu D2 tuli. Mä ajattelin, että hei, mäkin suojaan sen tosta E4 ton sotilaan. Jes, suojattu. Ja jos musta pelaan F5, niin on aika helppo nähdä, missä ratsu menisi. No sehän menisi tonne G5 ja uhkaisi tota lähettiä. Nyt tulee erittäin looginen siirto, joka ideana on, joka on usein hyvä, kun pelaatte sakkipeliä. No ensinnäkin, jos sä haluat tehdä jotakin ja huomaat, että vastustaja voi tehdä jonkun siirron, mitä sä et halua sallia, niin tietenkin sä voit lähteä, että no miten mä voisin estää, ettei ratsu pesi G5 sen jälkeen, kun mä pelaan sotilaan F5. No vastaan sanon sotilas H6. Musta on siis erittäin hyvä asema edelleen, mutta. Nyt mä suojasin sen lähetillä. Sen sotilaan. Nyt on 2 nappulaa. Se on niinku ylisuojattu. Eikä tässä mitään. Mutta nyt kun tuli F5, niin nythän näyttää olevan aika valkea isoissa ongelmissa. Koska ratsulla ei näytä olevan oikein hyviä ruutuja paljon yhtään. Suorastaan 3 niistä on laitonta. Omia sotilaat ei saanut syödä. Sitten toi on vähän huono, sieltä tulee sotilassyönti, D6, ei kiitos, toikin on vähän huono, F6, sieltäkin voidaan syödä, G5 huono. No sitten tähän näyttäisi aivan 2 vaihtoehtoa, mutta ne molemmat on ihan huonoja. Aika heikkoa. No mitäs tähän tulisi, jos ehitte, niin äkki kirjoittaa sinne, niin ehkä et ehdi, koska tuossa on tää lääki, tai viive.
jos mä teen jotain kamalaa, niin teille ei sitten asti tuu enää videolähetys. Niin tää on aika huoneeks vaan, koska tulee F4 ja haarukka ja sit musta on voittamassa, sehän on suojata sotilaalla. En mä nyt sinne voi mennä. No, no voiks mä sitten mennä tänne D2. No tässä nyt mä oon välillä etenkin nuorten oppilaiden kanssa käyttänyt tämmöistä mielikuvaa, kun jos lähetti näkee painajaisunto, paha unta, niin minkälainen se olisi? No se olisi semmoinen, että se olisi jossain kujalla ja sitten sotilaat sillä lailla saartaa sen, että se ei pääse mihinkään liikkumaan. Niin tässä on semmoinen tilanne. Ja musta voisi nyt pelata tietysti F4 ja tämä lähetti on painajaisen keskellä, niin sitten se ei pääse mihinkään liikkumaan. Kiitos. Hyvä Giljo, just näin. Niin nyt mä teen ehkä tämän mun pelin parhaan siirron nyt. Nyt tuli se paras hetki mulle. Siis tyypillistä, niin kuin mä oon sanonut kyllä aloittelevilla sakenpelaajilla, se, että välillä voi pelaa oikein hyvinkin, mutta sitten taas ei voi sitä konsistenssiä, eli semmoista pystyisi pelaamaan hyvin pitkää aikaa. Niin valkeen paras siirto on ylivoimaisesti. Ainoa, joka ei melkein hävisi suoraan, on sotilas C6. Aivan loistava. Ja tavallaan tämä siinäkin mielessä looginen, että kun mulla oli niin surkeat nämä mun sotilaat, niin mä saan edes jotain pientä damakea tehtyä niillä surkeilla sotilailla tältä kautta. Ja nyt jos se seis mun ratsun, niin mä seisin hänen ratsun. Eli vahinko kiertää. Tämä voi vahinko kiertää periaatteessa. Jos joku uhkaa mun ratsuun, niin voiko muhoita vastustajan ratsu tai lähettiin tai ehkä jotain arvokkaampaakin, niin se välillä toimii. Ja nyt jos se seisi sen lähetillä, joka ei ole edes paras siito, niin sen jälkeen mä pääsisin täältä tornilla D5. Ja huomatkaa, kenellä nyt on nämä tämmöiset kaksossotilaat. No mustalla. Ja nyt tämä on jo aika tasan tämä asema. Eli mä voisin jopa kuvitella selviäväni hengissä tässä. Mutta hänhän ei siis sitä pelannut, vaan miksei hän söisi sitä pois. No mitäs mä nyt hyödyin tässä? No, ainakin sai vastustajan sotilasketjun rikkoutumaan, mutta tänne jäi C5-ruutu, johon mä hyppäsin sitten tuolla mun ratsulla. Ja se on erittäin hyvä. Äskenhän mä en saanut mennä siinä, kun se oli oma sotilas. Bling. Sotilas poistunut. Ja ei muuta kuin matkaan. Ja nyt mä... Tämä on yllättävän tasasta. Tämä ei tämän oikeasti ole tasasta, mutta vielä kun Musta kohta auttaa mua, niin tämä menee yllättävän tasaiseksi. No, nyt siellä on varmaan sen verran kokeneita sakinpelaajia, että ei tarvitse miettiä, että saisiko Musta nyt tornittaa. Sehän ei saa tehdä kummaakaan tornitusta johtuen tämän lähetin ja tornien uhkauksista. Mutta ei sen tarvitsikaan tehdä mitään sellaista. Mutta nyt pitäisi tehdä kuningas F7, jos Musta haluaa säilyttää etua. Syynä on se, että jos mä tuun painastaa tätä E5-sotilasta, niin sitten kuningas voi tulla sitä suojaa täältä. Mutta nyt Musta pelasi huonosti, jonka jälkeen asema on oikeastaan jo tasan. Musta pelasi sotilas A5. Se halusi tätä tornia siirrellä, mutta se ei tykännyt, että sotilas on tuolla suissa. Tosin, jos mä sen joskus... se nyt oli semmoinen tapa suojata se pelaamalla se eteenpäin. Niin nyt tää on yllättäen tasasta. Mä pelasin tornia 1. Erittäin hyvä siito taas. Mulla oli hyvä hetki tässä. Ja sitä oikein voinut suojata. Toki taas on ollut kyllä paras siito vieläkin, mutta idea on se, että valkeen voi pelaa F3 ja musta oikein voi lyödä, koska sitten tippuu tuo lähetti tuolta. Ding, ding. Eli kyllä sitä, ja jos pelaa tässä lähetti D5, niin sitten voi pelata C4, ja sitten kun se lyödään, niin sitten tämän jälkeen uhkaa paljastussakkeja, ja se musta ei voi lyödä takaisin, koska lähetti löisi, eikö mikään tänne torni löisi, ja se olisi haarukka shakki lähetistä ja kuninkaasta, niin tämä on suht tasasta. Vaikkakin musta voi pelata kyllä F4, mutta kyllä tämä menee niin kuin yllättävän tasaiseksi tämä pelaaminen. Joo. Niin vastustaja sitten vaan pelasi kunkku F7 ja antoi mun syödä tuon E5. Nyt on ihan tasan. Siis nappulat tasan asemaan. Ehkä tämä on menossa kohti tasapeliä. Tätä mä en ihan ymmärrä, mutta ei tarviikaan. Mä jotenkin, mulla oli joku logiikka siinä, että jos se syö sen, niin sitten tippuu tuo F5-sotilas, mutta vähän ehkä erikoinen. No, sit mä suojelen tätä mun C-tä. En mä nyt tätä kyllä kovin hyvin pelaa. Päästän mustan tornin tuonne kakkosriville. No mä huomasin, että nyt pitäisi saada se A2. Ja nyt tuli G6, nyt se uhkaa taas lyödä tota pois. Ja nyt mä pelasin itse asiassa hyvän siirron, hyvä Sauli, koska tuli lähettiä 3. Mä tein tämmöisen niin kuin, vähän niin kuin raivauksen ja uhkaan samalla tornia. Ja no nyt pitäisi valita, syödäkö A5.
vai H6, niin kyllä se olisi pitänyt varmaan se H6 syödä, koska tähän nyt pysyy heikkona jatkossakin, mutta totahan se voi yrittää suojella jotenkin myöhemmin. Eli olisi pitänyt syödä tuo H6 ja mä syön sen sitten kohta, mutta ei voita siitä vielä. Torni löi A5. Ja nyt musta olisi voinut pelata tuon G5 ja sillä lailla estää, että lähti ei pääse syömään mitään. Mutta se alas taas C4 lyödä ja nyt sitten tuli tämmönen torni C5 ja sitten se löi vielä mutta lisää sotilasta. Ja mä löin sen ja sitten mä löin tuolta. Tai itse asiassa aika nyt on jännä tilanne, mun torni on aika hyvä täällä. Näin ja nyt tuli torni E7. No hei, mites tää nyt on asema-arvio tästä? Jos teillä on aikaa kirjoitella siellä, niin kummallistaan, onks tää tasan, nappulat ihan tasan, onks tää nyt tasan vai onks jommalla kummalla tässä etu? Koska shakkipeli etu perustuu tietenkin puhtaasti vaan siihen, kummalla on enemmän nappulaa, mutta sitten sen jälkeen, että kummalla on nappulat paremmissa paikoissa ja näin. Että aktiivisemmissa paikassa, siellä on yksi esimerkki vaan, että torni kulmassa niin, että se ei voi liikkua, niin se on ihan surkea, niin tavallaan sitä kautta pitäisi yrittää arvioida, että miten ne nappulat menee ja mikä on paremmin missäkin ja näin. Niin kummalle taas parempi vai onko tämä tasa-asema? No, tämä on varmaankin... Ei tule vastauksia. No ei sitten. Tämä on varmaankin valkeille parempi. Ja se johtuu ehkä siitä. Ja, no kiitos, sä löysit hyvän siirron H4. Kiitos. Tämä on valkeille vähän parempi. Ja se johtuu ehkä siitä, että tämä valkeen torni on parempi kuin mustan torni tällä hetkellä. Ja valkeen voisi tästä lähteä pikkuhiljalle lähteä tällä A-sotilaalle eteenpäin. Mutta ehkä jo ennen sitä, niin voisi vetää sitä tuon vaikka H4 tai H3 ja näin. Eli tavallaan mustan torni on parempi. Sitten tämä C-sotilas, se estää myös tornia tulemasta estämään tätä A-sotilan kipittämistä. Ja tämä lähetti aika hyvä. Se tukee oma sotilaan etenemistä ja uhkaa vastustajan sotilaita täällä. Se on aika hyvä paikalla. Mutta jos mä olisin pelannut H3 tai H4, niin mun tulevaisuus olisi voinut olla vähän parempi niin kuin elämässä. Nämä olisivat olleet hyviä. Eli tehdään henkireikä kuninkaalla. Mutta silloin ne, jotka muistaa, jotka oli viime viikolla, kaksi viikkoa sitten, niin mä näytin, että miten mä menin alarivin Mattiin. Ja tietenkin mä tässäkin menin. Eli tämä on opetus tässä, kun mä lyön tuon H6 pois, on, että kun on aloitteleva sakin pelaaja, voi pelata välillä ihan hyviäkin siirtoja. Mä pelasin välillä tosi järkevää sakkiin, mutta sitten tulee tämmöisiä ihan kamalia blundereita ja sitten näin. Ja tämä mun paras shakkikaverini Pekka tässä, niin se sitten tuikkas kuule alarivin Mattiin. Se oli sitten tappio, jäi mulle vaan tästä niinku käteen. Eli hävisin tämän pelin, vaikka oli siirto ennen loppuun, oli pientä etua varmaan mulla tossa. Ja välillä pelasin ihan hyväkin shakki. Eli menin tässä alarivin Mattiin, mä olin mennyt aikaisemminkin just edellisen kerroksen kanssa alarivin Mattiin. Ja näin, niin vähän tämmöistä sokeutta ja alkukankeutta nuorena, kun pelailee shakkia. No oli tässä paljon siis lupaavaakin. Oli tässä mun mielestä ihan paljon lupaavaakin. En mä nyt pelkästään lähde tuohon niin kuin lynkkauslinjalle. Mutta epätasaisuutta. Mä oikeastaan tein jo kaksi tosi huonoa siitoa. Yksi oli siellä ratsua kolmisen reunaa ja toinen oli tuo alarivin Matti. Muuten mä pelasin ihan semi-jees. Eli pitää vaan saada ne huonot siirrot poistettua. No niin, nyt tulee aika. Katsotaan ehkä tää yksi peli vielä tässä tänään ainakin. No miksei katsottaisi enemmänkin. Joo. No niin, mutta katsotaan, riippuu kauan tässä menee. Niin tässä oli semmoinen jännä juttu. Niin kuin näkyy tuossa noita vahvuuslukuja, niin toi Kari-niminen pelaaja, niin sillä ei ollut ihan liikaa näitä vahvuuslukuja. Ja silloin, siis siihen aikaan oli tosi vähän lapsilla vahvuuslukuja johtuen siitä, että koulussa suomestaruuskisosta ei laskettu vahvuuslukuja. Ja sitten siellä oli siis paljon pelaajia koulussa tässä, missä joku 200 lasta tai jotain. Ja sitten, no lapset ei vaan, kyllä silloin alkoi ehkä käymään tämmöisessä niin sanotussa viikonloppukisassa, minkälainen tämä olikin. Tämä oli viikonloppukisa, alkoi perjantai-iltaan yksi peli illalla, lauantaina aamulla yksi peli, iltapäivällä toinen peli, eli kolme kierrosta on mennyt ja sitten sunnuntaina sama juttu, aamulla yksi peli, iltapäivällä yksi peli. Niin tämä oli sattu olemaan huonoin miespuolen sakinpelaaja silloin tämä Kari,
vahvuusluvullisesti siis, ja lapset mukaan luettuna, mutta mä pistin paremmaksi, koska Karitan ihan ansiokkaasti voittaa, niin, niin se on totta. Kiitos hyvästä vinkistä. Pitää kokeilla sitä G4. joo, mutta Ratsu F6, aika hienoa, mä pelaan tämmöisikin, jos osasin pelata. Mä en tiedä, siis mä oikeasti muistan, että mä pelaan Nimtsoo, ihan loistavaa. Ja Dame C2, siis tääkin on niinku, tähän, eikö tää ottaa Kasparovi, mitä Kasparov pelasi tosi paljon, tää Dame C2, sitä hän tykkäs pelata. Niin mä pelataan niinku ihan niinku hotti juttu, 87, silloin oli, loppuvuodesta oli ne MM-kisat, ja Kasparovhan silloin maailmanmestaruuden nappas. Oliko se jo toista kertaa? Se on vissinkin. Niin eli Karpovi vastaan oli tiukkoja matcheja. Se ei vissi, ei tääkään mikään huono. Hei, wow. Mä oon jotain oppinut. No, sit vedäisin vielä D5. No, tämänkin voi vielä pelata. Siis ihan tässä olee. No, sit tähän näin, niin tähänkin mä pelasin hyvin. Hei, oikeesti. Mä siis tiedän kyllä vähän, miten tää peli meni, mutta mä en tiedä, että mä pelaan tän näin hyvin oikeesti. No hei, näissä pitää olla tarkkana. Että jos on lähetti tuolla ja yksi teistä. Eiku hetkinen, ei välttämättä ole katsoja, kuulija, yksi pelaaja, joka on klassisesti syöttänyt yhden upseerin semmoisella avauskikalla. Niin näitä pitää katsoa, että daamia 4 haarukkashakkeja, mutta tietenkin mä olin skarppina, että ei niitä tarvii, kun tulee ratsu C6 ja se suojaa tuon lähetin. Mutta pelissä tuli D4 jälkeen A3. Okei. No sit mä sain tuolta sotilaan, joka oli siis huono, olisi pitänyt tuo kiinnitys, pelata ehkä lähettiä 5. Ja ratsu tuli ennen E4. Ratsu A4 olisi vissi ollut. Ehkä ollut tää parempi. Ja sit vetää sitä jotain B4 ja tuottaa tommoset niinku kuningatarpuoli ätäkkiä. Mutta okei, ratsu E4, lyödään pois. Ei lyöty. Niin tää oli ihan järkkyy, kun mä tein tän B6, mä tajusin, että miksi tää on niin huono. Auttakaa nyt näkee, miksi tää on niin huono. Miksi B6 on niin huono? Mä jopa näin sen siis oikeesti. Mutta ei se nyt ihan kamalasti menetä, mutta kyllä se nyt kyllä vähän menettää. Miksi se on niin huono siitä toi B6? Eli musta toi kuningatarpuoli vähän kehittämättä. Eli nämä upseerit täällä ja siitä voi olla vaaraa. Se voi olla vaarallista, että niitä ei ole kehitetty, mikä voisi olla ongelma. Mä en kyllä itse asiassa yhtä asiaa ymmärrä tässä, mutta ei se mitään. En kyllä ymmärrä. Joo, hyvä. Erittäin hyvä. Tää olisi ollut hyvä. Mutta mä en ihan ymmärrä, kun tietokone haluaa lyödä G:llä. Niin mitä tähän daamien 4 tapahtuu? Okei. Eli ensinnäkin mun pitäisi lyödä se G-sotilaalla. Ja silloin tää ei vissiin voita nappulaa. En mä kyllä sitä tajunnut silloin, että tää ei ehkä voita tornia. Mä olin lyömässä kyllä kuningattarella sitä. Mutta tässä on aika ovella. Eli daami C7. Ja nyt jos sä syöt on torni, niin tulee tommonen kiva pikku paketointi tuolle kuningattarelle. Ja tietenkin tuo A7 voi syödä, mutta sit on mahtava B5 paljastus. Eihän mä nyt tällaista pysty laskemaan. Siis eihän valkeen ole pakko sitä tornia hakea, eikä kannatakaan, eikä edes kannata palata daamia E4, mutta se, että täällä on tämmöinen seivaus, niin se on aika uskomatonta, kun eihän mä nyt edes tajunnut sellaista mitään. Ja varmaan vastustaja tämän näki paremmin. Joo, terveisiä Karille. Niin joo, niin mä huomasin tuon B6 jälkeen, että tuolla voisi lyödä tuon ratsu ja pelaa daamia E4, mä menetän torni. En kyllä nähnyt yhtään tuon daami C7. Ja lähetin B7 ja B5 ideaa tuohon. Kaunis. Aika kaunis. Mutta hän löi tuon lähetin. Jes, sehän sopii. No nyt B4 se vetäisi tuosta. Ihan kiva yritys. Tässä on nyt mennyt aika hyvin mustalla itse asiassa avaus. Että musta voi olla aika tyytyväinen, mutta mun ei nyt pitäisi sitä varmaan lyödä pois. Pitäisi pelata vaan jotain lähettiä tänne. Jos se lyö, niin silloin sotilas okei enemmän, mutta nämä on just näitä rakettisotilaita, mistä oli puhetta, niin kyllä ne sieltä tippuu joskus, ja musta on ihan hyvä peli tässä. Mutta mä menin syömään sen,
joka aiheuttaa sen, että nyt Valkeilla on hyvä peli, kun sillä on vapaasotilas C-linjalla ja sitten sillä on puoliavoin A-linja ja B-vittäkin voi pelailla. Ja tämä on ihan eri peli nyt. Eli tosi huono vaihto. Tämmöiset on usein aika yllättäviä, että mä tavallaan tässä pistän yhden sotilaan verran suihin pelaamalla huonon asemallisen siirron. Eli sen sijaan, että mä en löisi B-4, niin kun mä lyön, niin sitten Valkeilla on noin sotilaan verran parempi asema kuin ennen lyöntiäni. Eli ei ole pelkästään voi laskea vain nappuloita, vaan niiden mahdollisuuksia, mobiilisuutta, liikkumista ja kaikkea sellaista. No, Dami D3 nyt ei ollut paras siitä, mutta... Ja mä löinkin ton pois, joka oli itse asiassa ihan ok. Et sillä lailla mä pystyin kehittämään tämän ratsun, eikä mun tarvii varoa, että toi D-sotilas tippuu. Ihan semi-hyvä idea. No okei, G3, ok. Ei paras, mutta siirto. Tässä olisi voinut ehkä silleen... No, en nyt ota joku daamia 3, en mä nyt oikein tiedä. Miten se tulee? Daamia 3, tornitus, sitten joku... Täältä vai? Ei kun... Valkeen idea olisi vaan näin ja sitten pelata lähetti tähän ja tornitusta. Ja silleen on lähetti tukea tuolta kautta. Okei, mut peli meni näin. G3 sai sivustoida. Ja nyt mä pelasin huonon siirron, mutta näyttää kyllä hyvältä. Tämä näyttää niin hyvältä tuo ratsoivis. No, turha mä ajan kuningatarta paremmalle ruudulle. Se ei ollut hyvällä ruudulla siellä. Turha mä sitä ajan pois. Lähetti G2, ukkaa torniin. Ja nyt mä pääsen ukkaan C-sotilasta, mutta se voi mennä eteenpäin. Sillä on erittäin hyvä lähetti täällä. Vapaa sotilas, mulla on heikko A. Sitten sillä on tuo kaksi lähettiä. Lähettiin voi pelailla. Tämä on kuin Valkeen iso etu. Ja mä en tiedä, katsotaan nyt miten tämä meni, mutta ei tämä nyt hyvin mennyt. Oho, sieltä meni sotilaskin. En tajunnut parasta siitoa, joka olisi ehkä ollut tässä. Ratsylyä C5, eipä tullut mieleen. Sitä olisi varmaan kannattanut yrittää, koska ei se tiedä miten sitä olisi käynyt. Kyllähän tämä aika huono tämäkin on, mutta siis silleen kuitenkin idean asteella niin ihan kiva olisi ollut kokeilla ja katsoa, mitä toinen pelaa. Dami D8, tornitus. Siirrossa 20, se on aika myöhäistä. Yleensä se tehdään sen 10 ekan siirron aikana. Tuli aika myöhään toi tornitus. Kato, täältä se lähtee. Mun legacy on tulossa täältä näin. Mä oon kuullut siitä, että pelaan nyt G-sotilaan kaksosaskeleita jopa molemmilla väreillä. Niin nyt mä vetäisin kuule G5. Mä varmaan tiesin jotenkin, että tää on vähän huono, mutta sitä huolimatta niin mä en voinut vastustaa kiusausta. Kerran pelasin jopa suurmestari vissi Jyri Rantastakin vastaan Daamikampiitis mustilla, eli G5. Ja sain ihan hyvän pelin vielä. Mulla oli jopa etuusi jossain siirros 25. Ja aika ihme juttu. No, ehkä sinnekin joskus päästä. Mut Valkeen söi sen pois. Ei paras siitä, mutta mahdollinen. Eli... Tästä lähetin perääntyminen ja F4 perään, niin siis silloinhan kaikki. Siis. Mullahan on, tässä on nyt hyvä taas vertailla näitä aktiivisuuksia. Niin tässä on niinku Valkeilla, ainoastaan nämä tornit on niinku ehkä yhtä huonoja ja sekin heti Valkeen saa korjattu, jos se pelaa jonnekin C1 tai A1. Niin tämä on ihan kamalaa. No, Valkeen vähän auttaa, se teki taktiikkaa. Sehän on selvästi tehnyt taktiikkaharjoituksia, tuli F4. Ja sieltä meni toi ratsu, mutta mä lyön takaisin. Torni F4, tää oli hyvä. Tää oli hyvä. Yllättävän hyvä taas. Nyt on hyvä peli Karilla tulos tästä näin. F5, ihan hirveä siirto. Ei, oikeesti. En mä tiedä. Pitäisi yrittää suojella ja katsoa, eihän se riitä mihinkään. F5, ihan hirveä siirto. Siis avata 7 rivin. Heikentää vaaleet, siis toi E6. Ei näin, Sauli. No niin. Tääkin on mahdollista, mutta nyt mä lähden mielettömään ätäkkiin, joka ei tietenkään toimi. Tää oli se mun idea. Sen takia mä F5 siis pelasin, nyt mä vasten tajusin. Mä olisin tukea ratsua ja uhata tuolta jotain sakkiä, joka itse asiassa uhkaa oikeastaan mitään muuta kuin yhtä sakkiä. Siinä se, jos sivustoja lähetin, se oli hyviä puolia se, että se oli lähetti ottaa ton kulmaruudun, joka tarkoittaa, että sieltä ei kuningatar niin vaan kierrä mitään mattia tekemään. Tää vaan häviää. No tääkin voittaa, mutta olisi se voinut H3kin pelata. Noniin, näin ja oi, silloin nämä vapaasotilaat. Ne oli jossakin määrin vähän vaarallisia. Kun tulee hoitaa homman kotiin.
Hei, tasapeli, olisiko mitään? Ei tasapeliä. Niin joo, täytyy sanoa, kun vertailee näitä sotilaita muuten, okei, mulla on kaksi sotilasta, lähemmässäkin on ihan hyvä vertailla, mutta katsoa näitä mun tämmöisiä erakkoja, eli tämmöisiä erakkoja ei kannata keräillä, missä ei ole sotilaat viereisillä linjoilla. Valkeilla on kyllä silläkin on kolme sotilassaraketta, niin kuin mullakin, mutta huomattavasti järkevämmin kuitenkin toi C ja B, ja pelihän on oikeasti ihan ohi, mutta tämä kestää uskomattoman kauan vielä. Sakki. Tornin väliin. Oho, aika hyvin toikin pelattu tuolta. No, nyt mä tuun täältä uhkailee. ai, ei toimi. No, joo, monet tiet vievät Roomaan. Okei, G4, okei. Selvä, G4 tuli. Shakki, ihan jees. No niin, mikä siirto voittaisi nyt valkealle ihan kaunisti? Voi olla, että mä se jossain välissä näin, mutta ei vaan tullut. Ehittekö vastata ennen kuin viive on liian iso. Eli tässä olisi ollut ihan hieno siitä. Just näin. Sieltä olisi voinut lyödä ratsun pois, sit kun kunkku lyö. Tai jos lyö. Jos se lyö, niin mä voitan sen ratsun. Jos lyö, niin sitten tää on tämmönen skyveri. Skyver. Ja sitten se tietenkin voittaa. No niin, ei tullut mitään sellaista, tuli H4. Kun näin, kun ei tullut, niin tuli semmoinen pieni fiilis, että voiko mä vielä pelastautua, mutta aika. Siis siihen nähden, että äsken ei pelannut sitä skyveriä, niin aika hyvä vetäisi nyt kyllä. Sitten tässä aika hyvä siirro. Joo. Hieno tornin G7. Jos se siis lyö, niin sitten tulee sotilaan korottautuminen shakilla vielä kaiken lisäksi. Se on siinä se huonoin puoli. Se tippuu shakilla, joka tarkoittaa, että täältä lähtee tippuun nappulaa. Ja eihän tätä nyt Erkkikään tällaista pelaa. Joo. Torni H8 karkuun H5. Siellä kun toi H-sotilas olisi se olennaisin juttu. Kyllä se on se A-sotilas, joka tästä sitten pelin tekee. Wow. Aika hienoa. En mä nyt vaan voi mitään, kun on semmoinen ylivoima. Mä en ihan ehdi ottaa sitä sotilasta kiinni. Ja vaikka se on väärän värinen ruutu, niin siitä huolimatta, niin joo, tämmönen. Aika, tässä oli ihan jänniä elementtejä. Ja häviö tuli. Voisi yrittää käydä vielä tämän turnauksen tosiaan läpi, niin vielä ton viimeisen kierroksen, koska siis nyt mä oon 4 peliä pelannut tässä turnauksessa, 2 viikkoa sitten oli 2 muuta. Niin mä oon kaikki 4 hävinnyt. Ja vaikka mä oon aika sinnikäs ihminen niin sille luonteeltaan, niin mä en aina helposti periksi, niin voi olla, että mä en olisi sakkiuraani jatkanut, jos mä olisin hävinnyt tämän viimeisen pelin. Eli kiitos Rikulle, kovasti kiitos hänelle, kun hän halusi rohkaista nuorta miestä. Siis tämä Rikuhan oli mua nuorempi, varmaan pari vuotta nuorempi, eli jos mä oon joku 13 tässä, niin hän on varmaan 11. Ja hänen kanssaan tuli pelattu aikaisemminkin. Kuten vissi jo viime viikolla mainitsin, niin oli semmoinen, ja nykyäänkin on Käpylän sakkikerho olemassa, mutta silloin siellä oli, no sanotaanko, että silloinkin oli hyvää nuorisotyötä ja siellä oli paljon nuoria siellä pelaamassa, niin Riku oli yksi heistä. Ja sitten oli terveiset sinne Niemelän veljeksille ja Kaloniukselle ja sitten oli Akitoogia ja sitten oli Sampo Viitasalo ja kaikenlaisia. Ehkä joku on teistä kuullut heistä. En minä tiedä, ketä te olette. Mutta joo, lähti E4. Tuli E6. Okei, ranskalaiset. All right. No niin, no nyt sitten. Eihän mä nyt oikein teoriaa osannut. Nyt on mulla aina maanantaisin näitä. Tänäkin aamuna tuli ranskalaisen avausteoria, mutta en mä nyt siis ranskalaisen, mikä eksperttituntija on kyllä siinä mielessä väärä avaus, että olisi pitänyt jotain karokannia mieluummin sinänsä aloittaa, mutta joo, sillä mennään ranskalaisella, niin tässähän nyt yleisin siirto on tämä sotilas E5. Mä oon pelannut paljon tämän jälkeen tämmöistä A3. Ja A3-idea on se, että jos lähette lyö ja sottu lyö, niin sitten jos musta lyö sinne, joka on mahdollista, niin nyt toivottavasti valkeen pääsi tekee haarukan ja jollekin tämä oli uusi asema. Ja tässä on sinänsä hieman epäloogista, kun mä oon just puhunut näistä sotilasketjuista. Että jos tämmöinen tilanne tulee, tai ei tullut tässä pelissä siis pahoittelu, niin kumpi sotilas pitäisi pelastaa? Onko se G7 vai E4?
Ja jos ajattelee sotilasketjun kautta, niin silloinhan se loogista olisi, että se pitäisi G7 pelastaa. Mutta kun mulla on kerran tullut silleen, että vastustajani pelasi näin, niin sen jälkeen kun mä söin tuon sotilaan, niin Valkeilla on huomattavasti parempi peli. Valkeilla tummarsuudut ja näin, ja kaksi lähettiin. Ja tämä on siis väärä idea pelastaa just tämä G-sotilas, kun tässä pitäisi pelastaa nimenomaan juuri tuo E-sotilas. Ja vaikka tämä nyt näyttää pahalta, niin huomatkaa, tässä on tämmöinen hieno kolminaisuus, eli tämä daamisuoja ratsu ja ratsusuoja torni. Niin tämä on suht tasasta. Mutta tässä on valkeita yksikäntä linjaa. Lähti G5, sitten ehkä joutuu pelaamaan daami H4, ratsu E2, ratsu G3, ratsu H5. Joskus mä oon päässyt jopa jotain patikilla kovin sakkimestarit vastaan pelaamaan. Ja joskus ehkä jopa taistelupisteistä, mutta ei tässä valkeilla mitään etua. Okei, mutta tässä pelissä mä pelasin lähetti D2. Tänne oli vissiin joku maailmanmestarikin joskus pelannut, jos muistettu kukaan, niin kertokaa. Olisiko ollut, no joku, Lasker, Kapablanka, en mä tiedä, joku. No ratsa C6 ei ehkä ihan paras. Mä kehitellään nappuloita. Ja joo, tässä on vähän jännää se, että mitä mä olin ajatellut tekevän, jos lyö tänne ja mä lyön sen lähetillä ja sitten tulee sotilas lyö E4, että mitäkään mä olin ajatellut pelata. Mutta ehkä mä olin ajatellut pelaavani D5, en ole kyllä varma, voisi sanoa tuskin. Mutta olisi se ihan kiva tuommoinen tuikkaus tuonne G7 suuntaan. Tää on valkeille pieni etu, oho, aika yllättävää. Pitäisikö mä alkaa pelaa näin pitkässä? No tää ratsusekustisesti on vähän semmoinen vaatimaton siito. Kun tämähän oikeastaan on sotilaan uhraus, koska tämän jälkeen niin tonnehan voi lyödä. Mutta saako valkeista korvausta, on se toinen juttu. Ihan jännä. Kone sanoo tasa-asema. Mutta jos on tasa-asema, niin se voi olla ihan jees. Noniin. No, tuli näin ja noin ja sit mä tajusin, että E5 pitää pelata ja se on hyvä siito. Jes, hyvä Sauli. No, sitten lähetti D3. Mä olin kuullut, että näitä voisi viedä näitä lähettejä silleen, että voisi vähän katsoa tätä H7-sotilasta ja ruutua, jos sieltä saisi jotain hyökkäystä. No, nyt tuli vähän ehkä huono siitä ratsu F5. Se varmaan katteli, kun mä olin kaikki pelit hävinnyt. Riku ei ollut hävinnyt kaikki pelit tässä turnauksessa, mutta joku piti laittaa mulle vastaan kuitenkin. Ja näin. Nyt voisi ehkä, tuolla on toi sotilas, niin mä vähän pelästyin sitä. Ehkä se pitäisi lyödä pois, mutta mä en jotenkin halunnut tätä lähettiä vaihtaa, koska se on niin kivasti tuolla diagonaalilla, että pidetään se nyt siinä ja mä suojaisin sen tätä kautta tämän sotilaan. Yes. Näin. Ja nyt sitten musta ei halunnut vaihtaa lähettejä. Daami tuli E7. Suojele sitä. Ja mä sanoin sillä, että nyt vaihdat sotilaan, ei kun noin lähetit. Tuli sotila saa 3. Ja sitten se vaihtui. Teki työtä käskettyä. Kiitos, kiitos. Näin. Ja nyt tulee tosi hupaiset tilanne tässä. Mulla on siis hyvä asema. Mulla on erittäin hyvä peli tässä. Musta on niin sanottu huono lähetti. Ja se on jäämässä tälle jumiin. Ja mulla on tässä isokin etu. Mulla on mahdollisuus tulla hyökkäystä täältä ja muuta. Mutta tuli tämmönen ratsu H4. Tässä oli kyllä siis suorastaan hauskoin hetki tässä pelissä tulee nytte. Koska mä mietin, että pitäisikö mun lyödä. Kyllä mä sitä vähän mietin, ehkä olisi voinutkin lyödä. Sitten mä mietin, että okei, tuolla G2-sotilas suissa. Pitäisikö se tehdä jotain. Ehkä tässä olisi luonnollisin ollut tämmönen pitkä tornitus, jossa sitten kunkku viedään pois ja sitten ei se nyt oikeasti tätä voi lyödä. Toivottavasti monet teistä kanssa sen on samaa mieltä. Yksinkertaisimmillaan vaan täältä näin ja kun ratsu väistää, niin nyt valkea voisi hyökätä erittäin vahvasti. Etikänsä tulee joku ehdotus jo, millä valkoinen hyökkää erittäin mukavalla tavalla. Ja valkoinen voisi tässä jatkaa hyökkäystä. Tässä on nyt se, että toi voi olla, että toi on tulos toi väliin toi ratsu, mutta ei sen tarvi haittaa. Tässä voi palata daami H6 ja sitten kun täällä on tää
kiinnitys, niin solttu ei voi lyödä ja ratsu pitää tulla tuohon ja daami voi pysyä täällä H-linjalla ja täältä on tulossa kohta ratsu G5 ja kaikenlaista ja aika hyvä hyökkäys valkeilla. Niin mä laitin tällaisen torni G1. Ja kun mä monille on opettanut sitä, että, että tavallaan kaksossotilaista ja siitä, mitkä nappula tykkää kaksossotilaista, niin sattuu usein kaksossotilaista tykkää tornit, etenkin jos tornin edessä ei sen takia ole sotilasta, että se sotilas on lyönyt itsensä pois siitä, niin tässä musta tekee niin kuin miellyttävän siirron valkeelle. Eli musta löi tänne ihan vapaaehtoisesti. No niin, se on mukava, koska mun torni pääsee hyvin nyt G-linjalla hyökkäämään. Ja mikä se miellyttävän pää. Mutta musta oli kattonut, ei mitään hätää, että G6 vaan. Ja siitä lähdetään. Blokataan tuo G-linja ja mun lähettikin on tossa, mutta täällä on kyllä vähän koloja täällä on. Koloja näyttäisi olevan. No nyt tässä voisi olla tämmönen idea, että pelaisi kuningattari H6, H4, H5 ja sitten menisi lyömään ja pelaisi tarvittaessa kohta. Lähetinkin voi lyödä tuonne G6 ja sillä olisi sanonut aika hyvä hyökkäyksen ja hyvä peli. Mutta nyt tuli pieni lapsus. Tuli tämmönen ratsu F4. No, mä ehkä kattelin jo mielessäni tota ratsu H5 ja näin. Mut sitten, kun hän löi tuolta sotilaan, niin no nyt saa veikata. Näinkö mä sen, että tuolta on tulossa ratsu shakki haarukka? Näinkö minä sen? No, nyt kaikkien yllätykseksi, niin minä näin tämän uhkauksen. Tuota huotaan tuota sotilasta tuolla ratsulla. No, pelasin kuningattaren E3. Samalla uhaten ratsua. Onneksi täällä nyt oli tää lähetti suojamassa tuon C2. Se olisi ollut nolo, jos olisi tehnyt tuolta jonkun haaruka. Mutta ei se mitään. Senkin olisi varmaan kestänyt sen elossa. Ja nyt se pelasi ratsun tuohon F5, jolloin itse asiassa mulle jää tästä ihan hyvä peli. Eli ehkä se D4-haku ei edes ollut ehkä ihan teknisesti ottaen ihan paras. Nyt mä löin sen pois, mutta nyt mä jotenkin pelästyin sitä, koska mä olin kuitenkin kuullut, että pitäisi tehdä se tornitus aika aikaisessa vaiheessa peliä. Mä en nyt uskaltanut lyödä tuota sotilasta, vaikka se tietenkin kyllä pitäisi syödä ilman muuta. Koska mä ajattelin, että nyt pitää tehdä tornitus nopeasti. Ja minä tornitin. Ai. No, vastustaja katsoi, mikä onnen potku. Ja pelasin sotilaan C6. No niin. Jos siellä on kukaan kykenevä kirjoittamaan, niin voi laittaa sitten, että mitäs valkoinen nyt voisi jatkaa hyökkäystä. Tämä valkoinen on hyvä asema edelleen. Mä en siis sitä parasta siitä ole tehnyt. Mutta. Mitäs valkoinen voisi jatkaa hyökkäystä? Valkoinen on siinä aika kivasti nappulat, sillä on tornit vähän paremmin kuin mustalla. Kuningatarkin vähän parempi, ratsu on parempi kuin mustan lähetti ja näin. Miten valkoinen voisi jatkaa hyökkäystä? Niin justi. Se olisi ollut hyvä. Eli hyödyntää tätä kiinnitystä. Kiitoksia Giljolle. Ja sitten se on tuossa tuonne F6 ja näin. Niin se olisi ollut hyvä. Ja daami on myös tuossa tuonne H6. Niin voi onko tulossa? No voi se tulla, mutta sitten voi tietysti musta lopulta aina F6. Mutta joo. Mutta mä olin kuullut semmoisesta asiasta kuin profylaktinen siirto. No en todellakaan ollut kuullut. Mutta tein profylaktisen siirron, eli jos tää on suojattu jo valmiiksi ihan hyvin, niin mä toin vielä lisänappulan suojaamaan. Ja se vissiin sanotaan semmoiseksi, että ylisuojaus ja semmoinen profylaktinen. En mä tiedä, jos mä ihan väärä sen korjatkaan. Niin, suojasin sen kahdella upseerilla. Ja nyt sen jälkeen, nyt olisi pitänyt mustan reagoida tätä mun ratsu H5 uhkausta vastaan. Tässä on aika ovella tapa saada se yksi aina siitä, joka ei häviä melkein mustalle. Se on aika ovella. Se on sellainen, että se musta olisi tullut kuningattari tänne H4, jonka idean olisi ollut estää tuo ratsu H5 idea kokonaan. Ja miksiköhän sitten tässä on huono pelata näin? Ja jos näin olisi tullut, niin sitten voi pelata E6, okei.
aika jännää. Jos se satuttaisi lyömään, niin sit menee maalilyömässä tornilla tuonne, mutta okei, ratsullakin voi lyödä. Joo, no tää nyt voittaisi sitten, joo. Okei, E6, ehkä se oli mun mielessä. Mä kyllä vähän veikkaan, että ei ollut, mutta sovitaan, että se oli mun mielestä toi E6. Mutta Daami H4 ollut hyvä mustalle. Musta pelasi tornia 8. Joo. Ja sitten mä löysin sen hyvän siirron. Ratsu H5. Tuli vähän myöhässä. Niin se usein sakis käy, mutta usein on silleen, että sit jos sen näkee myöhässä, niin sit se ei enää toimikaan niin hyvin. Eli kannattaa ne hyvät ideat tehdä ajoissa, kun ne vielä on hyviä. Mutta nyt tuli kunkku H8, paras siito. Oho, what? Mulla ihan uusi asia. Siis valkeen paras siito tässä asemassa. En tiedä, voitteko uskoa. Ehkä voitte. Olisi ollut. Ja se heitte, niin ehdottakaa. Siis valkeen paras siito tässä on itse asiassa mulla ihan uutta. Mä oon joskus katsonut nämä pelit läpi, mutta en mä näy tuonne hirveän tarkasti. Näin tarkasti, kun teidän kanssa on kattonut. Daami H6. Katsotaan, se ei ole paras. Miksi se ei ole paras? Daami F8. Mitäs sitten? Jos daami tulee tänne, niin sit voi palata tuolta. Ja jos daami tulee tonne, niin sit vaan kunkku vaan näin. Ja ollaan edelleen elossa. Joo, kiitos. Toi oli ihan hyvä idea. Ja monissa muunemissa toi olisi hyvä siitä. Mutta ei tässä. Monissa vastaavallisissa asemissa se on kyllä ihan hyvä. Mikä olisi pareja? Parempi olisi joku muu. Tää on ihan sen takia, kun mä itse en tajuisi tällaista, mutta kone on kone. Okei, toi kai näkynyt, okei. Mitä? Enät vaan näe. Joo. Niin, sehän tuli. Se on se kolmanneksi paras. Kiitos. Eli mutta E6 paras siitä. Miettikää, E6. Se on musta vähän yllättävä. Tässä muutamia esimerkkejä tulee täältä, niin sitten me voidaan lyödä vaan tonne ja sitten... Oho, hei, aika kaunis Matti muuten, eikö se ole? Eikö se tukka Matti? Niin se on sakki. Mä vaan katsoin, että korotetaan ekaisin, mutta se olisi laitonta. Niin tää voittaisi sit vissiin valkeille muun muassa. Okei, pakko lyödä tornilla. Lähetillä tulee sotilaskorotus Matti, vaikka torniksi. Okei. Ja sit voitetaan. Okei, yksi muunelma. Itse asiassa tämän jälkeen niin daami ei sakkikin vissiin voittaa ihan kivasti. Ja näin, ja sit vaan on liian hyvä asema. Ei, kun tää voittaa mustalle siis, anteeksi. Joo, ei näin. Eli just tolleen, kun näytin. Että F7. Miten tää nyt? En mä tajua. Häh? Onks tää nyt unohtanut ton muunelma? On se. Siis mun kone jotenkin sekoilee. Okei. Alright. E6 olisi ollut paras, mutta mähän menin ratsulla F6. No nyt tuli semmonen aikamoinen semmonen. Tässä on nyt aika selvää, jos vähänkään osaa sakkiin, niin näkee, että mikä on mustan paras siitä. Joka jälkeen olisi ollut peli vielä. Oho, mulla on muuten kiire, koska mun tässä saattaa tehtyä minuutin 10 sekunnin kuluessa. Niin tämä olisi ollut paras mustalle. Sillä idealle, jos tänne lyö, niin yleensähän nämä nyt haluttaisiin lyödä tornilla. Mutta mä en tiedä, halutaanko minä lyödä tornilla, koska sitten kun musta laittaa sitä lähetin tuohon tielle, niin sitten se on aikamoinen tulppa tuossa. Tässä voi olla vaikea tulla läpi. Niin mä ehkä jopa löysin sotilaalla, että sit voidaan palata vaikka E4 ja avata tuo asema tosta. Okei, mutta pelissä tuli torni F8. Ja se on vaan aika huono, koska sit tulee 2-0 Matti. Ja nyt mä pääsen kaikilla voimalla, niin daamilla ja ratsulla uhkaa H7 Mattia. Eikä tää edes auta, koska mun ei tarvi lyödä edes takas. Ja tehdä sit 3-0 Mattia, mä voitan 1-0 Matin tuolta. Sen mä jopa ehkä näin. Niin tässä nyt kävi niin, että tässä asemassa musta luovutti ja tämän avulla niin sain yhden pisteen tästä viikonlopputurnauksesta ja olin sen jälkeen Suomen huonoin sakipelaaja, miespuolen sakipelaaja vahvuusluvulla 1181. Olin aikamoinen tekijä. Mutta
kiitoksia kaikille YouTube-kuuntelijoille, katsojille, muistakaa peukuttaa, ja kiva, jos olette tuolla jaksanut tähän kahlata tämän videon tänne asti. Niin moi moi!